mitä sä teet tää? Käyn vähän pesemässä jalkakäytäviä joka viikon maanantai aamuain. Päivä on alkanut sitten aikaisin tänään. Joo, kyllä se on muutama tunti sitten jo alkanut. Aamuajalla lähdetään liikkeelle, niin saadaan aamuksi tehtyä ennen kuin porukka herää. Joo, minkälainen kalusto teillä tässä on? Se on Renaultin Midlomi kaksakselinen pesuauto, mikä on uutena rakennettu pelkästään pesuautokäyttöön. Niin löytyy Dynasetin hydraulinen pumppu. Mitenkä homma toimii? Hirmu hyvin. Ei paljon paremmin voisi olla. Vuodesta ollut tässä ja samoihin aikoihin tuli kauhaharjoihin korkeapaine pölysidontaa. Yksi helppo asia on ollut noissa pumpuissa, että kun vaihto kelpoisia, että kauhaharjasta talvella halkes runko, kun oli vesi jäänyt sisälle, niin pystyttiin pesuautosta ottaa kevääksi kauhaharjaan se pumppu ajoon. Ja kauhaharjasta takaisin pesuautoon heti kun tarvittiin, että parilla liitoksella saa irti. Pumppu on ainakin vain kerran vaihtunut. Pumppu on kerran vaihtunut, että tiivisteen vaihdon takia meillä oli kiire eikä kerinyt odottaa, niin vaihdettiin suoraan lennosta vaan uusi pumppu. Menikö vanha kuitenkin vielä käyttöön? Meni takaisin käyttöön, että joo, ei siinä ollut. Mutta pelkällä tiivisteen vaihdolla sekin meni, mutta haluttiin vaan saman tien samana päivänä lennosta uusi. Niin kerinyt odottaa. Minkä päivä jatkuu tästä nyt sitten? Hommat on tehty, päivä on vasta aluilla, mutta miehen työpäivä on jo pitkällä. Pesuauto takaisin hallille ja kaivinkone hakemaan. Pääsee nurmikkoa kaivamaan. Joo. Ei mitään, päästään mies tekemään, niin kiitos tästä. Kiitoksia.